tervetuloa uuden videon pariin ja hei, long time no see, nyt ollaan kesäisessä Suomessa ja hypättiin just autoa Espoossa ja otettiin nokka kohti Mikkeliä ja siitä Joensuuta ja Joensuussa meitä odottaa grilliville ja mennään tutustumaan Karelian tehtaaseen, eli mistä Karelian grillit tehdään ja sitten huomenna on grillitukun showroomin avajaiset Joensuussa ja mä oon sinne luvannut mennä palloilleen. En tiedä miksi, mut kutsuttiin, mutta meenpähän nyt kummiski. Eli kiitos kutsusta, anteeksi, että tulen nyt nokka kohti Joensuuta. Vamonos! Saan asfalttia niellä viikkoja tiellä, saan asfalttia. Ollaan vasta Lahdessa ja tuntuu, että mä oon istunut tässä autossa joku ikuisuuden. Ja mitä olisi Suomi-trippi, jos mennään Lahden ohi, niin aina pitää pysähtyä. Muistakaa, aina pitää pysähtyä Kärkkäinen ja tota, mitä se pullero löytää sieltä? Palauta Suomen paras saunapalvelu valmistaa aidossa hirsisaunassa. Grilli kylkee. Täällä on muuten alennuksia. Ale, tarjoushaukka Jorma. Mutta kun sisäänpäin. Nyt on paha. Tommonen auto on vai sitten tommonen vetolaatikko. Sinne sais vissyt ja juomat helposti. Sitten on vaikeeta. Sitten on tietenkin tommonen 40 litrainen myöskin. Se on sama hinta kuin 65 litrainen. No niin, tällainen. 25 litranen oikein sopiva kokoinen. Oli 17 pinnaa tarjouksessa. Ja ajattelin, että kuin nopeasti selviydyn. Ensinnäkin mä en lähtenyt hakee. Mä hain semmoista vetolaatikkoa, mutta se on niin epäkäytännöllinen autossa, niin se pitää olla tuonne päältä ladattava. Meinasin kuvaa teille videon, että kuin nopea käyn Kärkkäisellä, mutta kaksi kassaa meni juntura. Sit palo ihan kiinni. Mut onneksi nyt on Vreezer. Sopiva kokonen. Tänne saa juomat kylmää autossa. On tossa joku pikku pakastelokerrokin. Tää on hyvä. Pakko ei tulla maistavia grillikylkeä. Morjesta! Grillikylkeä pieni palanen. Tää ei oo mitenkään isoja, nää on tämmösiä. Nää on soussiviipinä tehty. Ai sulla on nyt paketissa? Joo. Okei, onko sulla mitään nyt? Mä katson matkalle vaan vähän naposteltaa. Nakkeja ainakin pari. No, ja sitten pataan palvikinkkuun. Ja joo, mä pään tähän pussiin. Niin just näin, niin saa vähän napostella. Joo. Aamupala. Nyt kävin hakemaan tosta kahvia lihikseen ja nyt tehdään tämmönen välinäpäkkä rekkamiehen erikoinen. Lärpän rekkamiehen erikoinen. Ja mitä tästä sanois nuoruuteni idoli, aikojensa legenda Uuno Turhapuro. Voi pojat. Ihan piirakka, Kivikylän palvikinkkua, Kivikylän pari nakkia ja Helenan kotileipomo lihapiirakka. Kyllä. Mitä äijä? Jouduin jonkun pulleron matkaan. Kiva. Olen meidän kanssa kruisimassa. Ei tää Nokian panimo oo, mut maistuuko juoma? Aa! No voisin mä kyllä jotain juotavaa ottaa. Onks kylmää? Totta kai. Ai on. Kiitos. Mitäs sulla on siellä? En kestä, onks nää kaikki kylmää? Pitäis mä ottaa vissyn tai sit tollasen uuden Blood Orange Butterin? Mä testaan. Ai onko ostoksista krapula? Kylmää juotavaa pitkillä automatkoilla. Okei. Tää on muuten hyvä. Ei oo. Ei oo krapula. Hyvä ostos. Nyt ollaan Mikkelissä ja pieni välipysähdys ja vissyt, mitkä laitoin lämpimänä, niin ei ole ihan vielä viileet, mutta me ollaan kai menossa siihen suuntaan, että ne viilentyy. Viis vaan. Nyt aina rupeaa jo muodostua tämmöistä jäätä tänne laitoihin, eli hyvä. Nyt mä juotan vissy ja sitten me lähdetään nokkakotiin Joensuun. Mä
alueella, mikä kusipää, mutta tiesit sä, että sulla ei turvavyö autossa, niin katsojat rupee valittaa. Mitä se tyyliä? Sulla ei muuten nimeä. Mikä hänen nimi on? Kommentoikaapa alle ja eniten tykkäyksiä saanut nimi. Hänet ristitään sillä nimellä. Mä voin tehdä semmosen tarran, missä hänen nimi sitten. Teettää semmosen tarran. Hei Mr. No Name. Haluaisitko tarjoa mulle juotavaa? Nyt boksin kannessa on luku -1. Come on. 50 kilsaa tosiaan tonne Joensuuhun ja Ville on sitten vastassa. Ja todennäköisesti tänään mennään sitten Karelian tuotantolinjaan vähän tutustuu. Ja huomenna tosiaan showroomin avajaiset. Ja sieltä en tee video, mutta tää päivä on nyt tarkoitus tehdä tämmönen pieni My Day Joensuussa. Koska huomenna varmaan sitten painetaan Instagramiin Larminen 12. Oon ajanut tuommoista. Onko kaatanut mettä? Olen. Nyt ollaan täällä Joensuussa ja tultiin just papaton Radionova pois. Grillitukun pihaa tultiin. Käydään tsekkaa. Täällä on itse Grilliville vastaanottamassa. Moro. Teillä on hieno paikka täällä. Äijät laittaa tosiaan pihaa tossa ja nyt ollaan tässä showroomissa, niin on nättiä. Ulkotulipaikat. Grillikotaan tai Karelia. Sitten on pellettivehkeitä, joka tossa sieltä kahvin se ottaa. Cappuccino. Sitten on Blackstonekin löytynyt siihen. Todella laadukas hiiligrilli. Ja onhan täällä niinku oikeitakin vehkeitä. Kamado Joe. Kotoa. Olet pieni, kun sinä olet niin pieni. Pieni. Tui, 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 tui. Siinä on Karelia Grillin uusin tulokas. Rasvapelti siinä ja Hoffman. Jumatsuikkele. Nyt ajellaan tosiaan Villen perässä tonne Karelian tehtaalle, eli Karelia Grillin, mikä on Grillitukun oma brändi ja täysin kotimainen, eli täällä Joensuussa tehdään kaikki avotulipaikat ja uudet, minkä näette ton BBQ Smokerin, niin kaikki tehdään täällä Joensuussa. Ja Grillitukkohan myy siis montaa, jälleen myy ja monelle, niin kuin huomasitte, niin monelle grillivalmistajalle, mutta Karelia on sitten oma tuote. Ja aikanaan joskus vuosia, pari vuotta sitten, kun Villeen tutustuin, niin oli puhetta jo, että mennään käymään tehtaalla ja tutustumaan ja katsotaan, miten noita tehdään. Koska minähän olen levyseppä hitsaaja, niin kiinnostaa nämä asiat. Mimmonen levyleikkuri on, onko levytyöstökeskus, onko Särmäri, Finpoveria. Ja mikä... Onko se UFO? Missäs me Ville nyt ollaan? No täällä Ensolantiellä Lehmossa, eli Finekin tehtaalla tällä hetkellä. Eli toisin sanoen Karelia Grilli valmistetaan täällä. Kyllä, eli Karelia Grillin syntypaikalla ja mennään katsomaan vähän, että mitä kaikkea Karelia Grillin valmistamiseen tarvittaa ja mitä se syö, kun saadaan pakettiin asti. Ja sitten kun on maalattu, niin tässä on pakkaamo sitten. Kyllä, täällä puolella on sitten pakkaamoa ja nimenomaan tässä se magic tapahtuu, eli laitetaan tavarat kasaan ja... Katon mua, älä kameraa. Miten tää on niin vaikeeta? Katon mua. Älä tänne, mua. Mä haluun katto sua. Katon, niin mä tiedän. Miten kutsuit tänne? Anteeksi, että tuli. Eli tässä pakkaa. Eli kyllä, joo. Täällä pakataan ja sitten tuolla näkyy kupuja, savukuvut, jalaosat. Okei, siellä on hiiliäkin. Tämä on teidän uusin tuote. Se on uusin tuote, eli Grillitukun puolella Premium Hardwood Charcoal ja sitä kautta niin erittäin hyviä hiiliä on kyseessä. Onko tullut hyvää palautetta hiilistä? On tullut.
on tullut hyvää palautetta, että kova puhillista kyse, palaa kuumasti, vähän savuttaa ja nimenomaan oikeastaan savunmaku on mieto. Se on semmoinen perus, erittäin hyvä hiili. Se on hyvä, koska jos perus grillaa, niin sä et halua sitä savua, niin kuin jostain hiilistä tulee, ja sitten sen saa sitten... Joo, luonnollisia makuja ja sitten nimenomaan erilliset chunkit ja puut, niin niillä saa sen maun sitten siihen. Ei pelkästään hiilestä. Joo, eli täällä siis pakkaus tapahtuu, jalanosat, muut laitetaan pakettiin ja siitä homma etenee oikeastaan aina tämmöiseksi kuljetusyksiköksi, eli tuota kuution kokoinen. Richard Leijona mielen mökillä. Ei ole. Sinne on mennyt jo erittäin hyvä grilli. Onnia Riku uutta tilaukseen heti. Kyllä. Mut joo, tässä on siis paketti sitten, että valmis kama kuution kokoisen kollilaatikkoon ja etiketit kiinni. 80 High Premium. Onko tää nyt se kotamalli vai onko tää avotulimalli? Tämä on kuvullinen kotamalli käytännössä. Eli ilman piippuja versio aina tämmössä paketissa. Piiput tulee sitten siihen päälle vielä. Ne ei oo täällä? Ne ei oo täällä sisällä, okay. Eli piippusarjat on erikseen. Okay. Tää on käytännössä tämmönen yksikkö, voi laittaa siihen pihalle, terassille tai muuten sitten minne ikinä haluaa ilman piippua laittaa. Eli kuvut, sadehatut. Tietysti kaikki varusteet, pohja, jalka on mukana tässä paketissa. Ja onko kuin muokattavissa asiakkaan toiveen mukaan? No kyllä siinä on, siis nimenomaan nyt on kyseessä premiumi. Ja meillä on Leijonan logo. Leijonan logo löytyi kyllä, että kyllä siihen Lärvisenkin logo saadaan tarvittaessa. Että semmoista modifikaatiota saadaan kyllä tehtyä. Muuten käytännössä varustelut on suhteellisen samat aina, riippuen sitten, että halutaanko siihen premium-varustelu tai sitten ihan basic-varustelu, niin sillä on oikeastaan sitä eroa eniten. Ville, montako, jos heität nyt jonkun luvun, niin montako Karelia grilliä menee vuodessa about täältä pihalle? Onhan se semmoinen, over 13,000. 13,000, no se on aika lähelle kyllä, että over 13,000. Nopea oppimaan. No kyllä. Sanotaan, että jos tilauksia tulisi, niin, miten nopea niin kun saa Kareliaa pihalle? No kyllähän saadaan todellakin nopeasti, eli kyllä oikeastaan kapasiteetti riittää. Over 13,000. Käsiä löytyy lisää, että over 13,000 saadaan kyllä. Että... Kova. Kyllä. Ja, siis kyllä mä niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, kyllä mä hattuun nostaa, että Suomessa vielä tehdään alusta loppuun. Kyllä, kaikki kyllä. Jenki, ei ole enää semmoista amerikkalaistakaan, vaan kaikki niin. Tehdään Kiinassa. Se on vähän valitettavaa kyllä, mutta täytyy pitää lippu yllä ja nimenomaan Suomessa valmistusta, että et pidetään homma täällä omissa käsissä. Kyllä, hattu nousee päästä, kovaa. Kiitos, tuli. Kiitos. Mikä se on joensuulaista perinneruokaa? Kavilan paisti ja pirkat. Ja... Mistä mä saan? Et mistään täällä. Ville meni sammuttaa valoja tosta halleista vielä, mutta kyllä niin kuin hattu päästä. Et alusta loppuun Suomessa vielä valmistetaan grillejä, niin kovaa touhuun. Karelia Grill.